siirrytään vaan seuraavaan. Ää, Kiitos tosi paljon Heikille tuosta äskeisestä tietopaketista. Siinä se alkoi tällä Green Dealillä ja että Uudenmaan liiton ja kiertotalouslaakson toiminta niin linkittyy hyvin paljon myöskin tähän kansallisen kiertotalousstrategian toimeenpanoon ja Green Deal-prosessiin. Eli maakuntien kiertotaloustyö on osa kansallista kiertotalousstrategian toteutusta. Me valmistelemme siihen parasta aikaa sitoumuksia, miten liitto omassa toiminnassaan, sitten tässä yhteistyötoiminnassa sidosryhmien kanssa sitoutuu näihin tavoitteisiin ja tavallaan se on tapa pitää myös huolta siitä, että ne pysyvät agendalla ja niiden juurtuminen, mihin Heikki viittasi, niin vahvistuu ja sitä ylläpidetään. Ja tosiaan kannustamme kaikkia toimijoita tutustumaan siihen ja miettimään sitä omasta näkökulmasta. Ja yksi tapa sitoutua siihen on tehdä se yhdessä meidän kanssamme. Me ollaan yhteistyöalusta, joka mahdollistaa sen, että saa mukaan kuntia, saa mukaan niiden elinkeinoyhtiöitä, yrityksiä, tutkimuslaitoksia, muita maakunnan toimijoita yhdessä ratkaisemaan tai hakemaan kiertotaloudesta ennen kaikkea mahdollisuuksia ja niiden toteuttamisedellytyksiä. Eli pyritään löytämään liiketoimintamahdollisuuksia, pilotteja, uusia hankeajatuksia, aihioita. Ollaan myös tieto- ja tukipiste. Se liittyy nyt ehkä just tähän tämän päivänkin teemaan ja yhteistyöhön PTT:n kanssa. Tässä teemassa elektroniikka on yksi meidän teemapainopisteistä, eli muita on rakentaminen, muovit, tekstiilit ja ruoka. Ja tosiaan niin maakuntaliitto vastaa aluesuunnittelusta, aluekehityksestä, edunvalvonnasta, rahoituksesta ja siihen yhteyteen tämä kiertotalous sopii erinomaisen hyvin. Mennään vaan seuraavaan. Tässä se meidän toimintakonsepti, eli siellä kootaan tietoalustaa, tässä keissinä sähkö- ja elektroniikkalaitteet, kootaan maakunnalliset toimijat, täällä meneillään olevat hankkeet ja sitten tuodaan heidät yhdessä hakemaan niitä kehittämisajatuksia. Seuraava, kiitos. Meidän nettisivulta löytyy tällainen sähkö- ja elektroniikkalaitteiden kiertotaloushankkeiden kooste, jos haluatte siihen tutustua. Ja sitten Maalin puhuu hetken päästä nyt sitten tästä materiaalivirroista ja siinä samassa yhteydessä tehtiin myöskin laitteiden käsittelyketjua ja toimijakarttaa, ja tämä on yleensä se konsepti, mikä me kootaan, ja sitten tämän pohjalta haetaan niitä yhteisiä kehittämismahdollisuuksia, joita tässäkin nyt sitten vielä tulee tuon kysymyksen merkin lisäksi, niin mielellään kuullaan teidänkin ajatuksia. Seuraava, kiitos. Tässä on tällä hetkellä meneillään oleva projektikokonaisuus näissä teemoissa. Tuolla elektroniikassa on vähemmän projekteja kuin muissa teemoissa. Ehkä mitä siitä voi päätellä varmaan toivoakseni sen, että tosi moni asia toimii ja sitä kehittämistä tapahtuu muussakin kuin projekteissa, että aika paljon kiertotaloutta edistetään nimenomaan projektipohjalta. Seuraava. Tässä tämä nyt kuvaa sen, että sieltä on löydetty niitä keskeisiä isoja teemoja näissä 5 hankkeessa. Että siellä on toisaalta on niin kuin akkumineraalit, joka on tosi strateginen keskeinen kysymys, ja toisaalta sitten tämä kriittiset metallit ja mineraalit on parissa hankkeessa. Nämä on isoja myöskin kansallisia konsortioita, nämä hankekokonaisuudet, ja sitten on serkut, joka tätä kuntarajapintaa ja uudelleenkäyttöä korjausta pyrkii vahvistamaan. Siitä kuullaan lisää. Päättyneitä hankkeita. Siellä on tuo SEDIM, jossa tehtiin markkinapaikka uudelleen käytettäville laitteille. Se on edelleenkin olemassa, löytyy tuosta linkistä. Ja Tieke on tehnyt paljon hyvää tätä Green ICT-hankkeessa julkisissa hankinnoissa. Siellä on sen pohjalta syntynyt Green ICT-ekosysteemi. Luulen, että sähkö- ja elektroniikkalaitteiden kiertotalouden merkitys tuli jo avauspuheenvuoroissa ja sitten tuossa Heikin esityksessä aika hyvin, mutta tosiaan kaikki tunnistetaan se, että
vihreä siirtymä ja yhteiskunnan sähköistyminen vaatii tosi paljon mineraaleja, joiden riittävyys on koetuksella ja myöskin niiden arvoketjut ainakin niin kuin globaalisti on hyvin hankalasti hallittavissa. Ja mitä enemmän pystytään sitä tässä EUn sisällä ja lähempänä tekemään, niin sen vahvemmilla ollaan. Tosiaan, niin kuin Heikki totesi, niin kiertotaloudella on tärkeä merkitys myöskin siinä niin kuin geopoliittisten haasteiden ongelmien ratkaisemisessa. Siellä tarvitaan vielä paljon niitä innovaatioita sekä materiaalikäsittelyssä että sitten näissä muissa toimintamalleissa. Ja, paljon on sit tutkittu ja tunnistettu sitä, kuinka valtava merkitys luonnonvarojen otolla, mineraalien otolla on ympäristöön ja myöskin päästöihin. Et siitä Suomessa on aika laajapohjaisesti tutkittu tässä Green Dealin yhteydessä tehdyssä laajassa skenaarioselvityksessä. Seuraava, kiitos. Vielä pohjaksi nyt sitten ehkä elektroniikan kiertotalouteen. Tässä on kiertotalouden R-strategiat, jotka monille on tuttuja. Varmaankin on niin, että elektroniikan osalta niin tuo oikea reuna eli materiaalikierrätys toimii jo varsin hyvin, mutta sitten sieltä että rethink, omistamiseen liittyvät uudet toimintamallit ja sitten kaikki nämä uudelleenkäyttöön liittyvät korjaukseen, uudistamiseen ja uudelleen valmistukseen liittyvät toimintamallit on niitä, joissa on vielä tosi paljon tilaa uudelle. Mutta sitten päästään varsinaiseen asiaan, eli meidän teettämään selvityksen, josta kertoo Malin. Ole hyvä. Kiitos Simo. Tosiaan mä olin Sukasta Rydenhausen VTT:ltä ja mä oon toiminut tämän projektin projektipäällikkönä. Voit laittaa seuraavan kalvon. Tämä toimeksianto, niin tässä SER-virta oli osa isompaa kokonaisuutta, missä tarkasteltiin muitakin materiaalivirtoja. Mutta tosiaan niin meidän tavoitteena oli luonnostella SER-arvoketjun materiaalivirtatietoa ja toimijakarttaa Uudellamaalla, ja me mallinnettiin sitten staattisesti ja dynaamisesti tätä tietoa. Ja niin suurempana tavoitteena ehkä oli tunnistaa uusia liiketoimintapotentiaalia ja menetelmiä, miten saadaan tätä nykyjärjestelmää tehostettua. Pienen pohdinnan jälkeen niin tultiin siihen tulokseen, että ei tarkastella SERin kokonaisvirtaa, vaan pienelektroniikka. Seuraa. Me määriteltiin tämä pienelektroniikka tai IT-pienlaitteet ihan SER-direktiivin määritelmän mukaisesti, eli miten niitä tilastoidaan. Pääsyy siihen oli se, että silloin saadaan kootusti parempaa dataa. Ja miten me tätä tehtiin, niin ihan tilastotietojen ja kirjallisen aineiston pohjalta, ja sitten oli myös asiantuntijahaastattelut, oli aika tärkeässä roolissa. Ja näiden pohjalta sitten nämä materiaalivirta-analyysit ja systeemidynaaminen mallinnus. Joo, voit mennä eteenpäin. Tässä on kuva tuosta meidän staattisesta materiaalivirta-analyysistä, jossa vasemmalla puolella niin on kirjallista tietoa siitä, että mitä tämä virta, mitä materiaaleja se sisältää. Ja tästä näkee hyvin, että tämä on hyvin metallipitoinen virta ja siinä on paljon arvokkaita materiaaleja. Metalleja ja muoveja enemmäkseen. Sitten sellaista asiaa, että SER-jätteitä ei ehkä niinkään tilastoida, koska on hyvin vaikea tietää, että kuinka paljon jätettä oikeasti syntyy. Me voidaan tilastoida, että kuinka paljon kerätään tai käsitellään, mutta se syntyvä jätemäärä, koska tässä on häviöitä, niin sitä ei voi tilastoida. Niin me ollaan oletettu, että se syntyvä jätteen määrä on sama määrä kuin mitä on pistetty markkinoille, eli tämä POM-määrä, mikä ei ole ihan täystotuus. Sitten tässä tapahtui myös meidän projektin ihan loppumetreillä niin tämmöinen ei kovin pieni, vaan hyvin iso
tilastotekninen muutos. Moni meistä, jotka on seurannut tätä alaa pitkään, niin tietää, että kauan ollaan keskusteltu siitä, minne kaikki serrit häviää. Et häviöitä on ollut hyvin, hyvin paljon Suomessa ja maailmalla. Ja tämä muu virta, joka on se periaatteessa häviö, niin ennen tätä tilastopäivitystä niin se oli 10-kertainen, eli 8000 tonnia. Ja sitten päivitettiin ihan loppumetreillä tilastoja ja tämä väheni, mutta kaikki meidän oletukset perustuu siihen, että meillä hamstrataan paljon ja paljon muita häviöitä on tästä virrasta. No, jälkeenpäin on tullut tietoa, että tämä kyllä enemmän pitää paikkaansa tämä nykytilasto, että tämä on parempi nyt. Mutta tosiaan nyt kerätään suuri osa syntyvistä jätteistä ja käsitellään paljon Suomessa ja kierrätetään paljon. Uusiokäyttöön valmistelu tuossa ihan oikealla. Niin se on vielä aika pieni. Se kasvaa kyllä vuosittain, että tämä tilasto on nyt vuodelta 2020, niin on kasvanut sen jälkeen paljon, mutta on kuitenkin, niin puhutaan prosenteista, eikä 10%. Niin joo, siinä on semmoinen huomio, että se on vielä hyvin pieni, ja kun siirrytään eteenpäin tuohon systeemidynaamiseen mallinnukseen, niin me tehtiin oletus, kun me luultiin, että on paljon häviöitä, niin meidän skenaariot on rakennettu sen perusteella, että miten nämä häviää ja miten saadaan sieltä talteen. Mutta tosiaan niin tässä systeemidynaamisessa mallinnuksessa niin tehtiin aika simppeli malli, että mitä eri toimintoja voi vaikuttaa uudelleenkäyttöön määrään. Ollaan hyödynnetty kirjallisuutta siitä, miten näissä eri virroissa on uudelleenkäyttöön kelpaavia laitteita, eli kirjallista tietoa siitä. Ja me ei nyt tiedetä, että onko ne sellaisia laitteita, millä on oikea markkina-arvo. Niin se on vielä kysymys, mutta ne on käyttökelpoisia ainakin. Niin noista skenaarioista, niin 2-5, niin ne perustuu häviöihin, ja sitten ne häviöt niin ne ei ole kovin paikkaansa pitäviä tai ei kovin jännittäviä, mutta sitten se kierrätysvirrasta talteenotto uudelleen käyttöä varten, niin siinä meillä on sentään aika hyviä tuloksia. Niin voit siirtyä seuraavaan. Tämä on ihan vaan nopea katsaus, että tämä meidän malli on aika simppeli. Yleensä nämä on aika monimutkaisia, mutta että ihan vain sen takia, että te kovia oletuksia siitä monimutkaisuudesta, niin ajattelin näyttää, että tämä on hyvin simppeli malli, miten eri asiat vaikuttaa toisiinsa. Seuraava. Joo, ja ennen tilastopäivitystä niin meillä oli hyvinkin eri muotoisia palkkeja täällä, mutta nyt on tietenkin hyvä asia, että tilastot päivittyy, mutta nyt voi tästä kuvasta nähdä, että 2 oikealla olevaa noi skenaariota, niin sieltä saadaan paljon talteen, ja se on just se virta, että otetaan kierrätysvirrasta talteen uudelleen käyttöä varten. Ja sitten se viimeinen on semmoinen best case-skenaario, mikä tietenkin riippuu paljon siitä kierrätysvirrasta. Yes, seuraavaan. Joo, tässä projektissahan tehtiin paitsi mallinnusta, niin tehtiin myös asiantuntijahaastatteluita, jotka vaikutti aika paljon sitten meidän näihin johtopäätöksiin. Ja johtopäätöksiä tästä on koko tutkimuksesta on se, että nämä sisältää runsaasti arvokkaita materiaaleja, ja sen takia näitä jätteitä kierrätetään hyvin. Tässä on hyvä business case sitten kierrättäjille, ja ne haluaa saada mahdollisimman paljon talteen. Ja tällä alalla on kova kilpailu, että me ei suositeltu, että sinne lähtisi uusia pelaajia. Uudelleenkäytön astetta voisi selkeästi nostaa. Oli meidän tärkein huomio, että vuonna 2020 niin noin 4% uudelleenkäytettyjen laitteiden osuus oli markkinoista. Riippuu vähän siitä, että
miten laskee se uudelleen käyttöön valmistelu, että pääseekö ne oikeasti sitten markkinoille vai ei. Et siinä on huomattava liiketoimintapotentiaali ja sitten nämä korjauspalvelut, yhteisomistus, nämä palvelumallit, niin niitä olisi hyvä tukea. Meille tulee tämä Right to Repair-aate, mutta onko meillä sitten osaajia saatavana, jotka voivat sitten korjata näitä laitteita. Yhteisomistaminen, lainauspalvelut, ne on vähän semmoisia, että me ei tiedetä, että mikä se liiketoimintapotentiaali voisi olla siinä. Tietoturvallisuus on tärkeä huomio tässä. Ihmiset eivät tai kuluttajat eivät oikein luota tähän tietoturvallisuuteen. Moni ei halua luovuttaa esimerkiksi kännykkäänsä ehjänä, eikä halua sitten myöskään käyttää vanhaa kännykkää tietoturvallisuussyistä. Niin tämän edistäminen ja sitten tästä myös tiedottaminen olisi tärkeää, että voidaan muuttaa tätä uudelleenkäyttöön kulttuuria ja asenteita. Seuraava. Joo, ihan nopeasti Uudenmaan liiton roolista, niin Uudenmaan liitto voisi sitten tukea tätä osaamisen ja koulutusta, että oikeasti saadaan paikallisia osaajia, jotka voivat luoda näitä korjauspalveluita. Ja sitten myös ehkä viestinnässä ja asenteissa, niin Uudenmaan rooli voisi ottaa siitä koppia tai osakoppia ainakin. Seuraava. No niin, Simon vuoro. Kiitos Malin. Joo, ehkä vähän kommentteina tuohon edelliseenkin diaan, niin tietysti korjauspalvelut on sellainen teema. Me siis tämän selvityksen ja näiden muiden materiaalien pohjalta jonkin verran yhteistyössä Klikin kanssa käytiin keskustelua sidosryhmien kanssa siitä, että miltä vaikuttaa ja minkälaisia tarpeita mahdollisesti olisi. Ja ymmärryksemme on, että tuolla korjauspalvelussa tai siihen liittyvässä koulutuksessa niin ei välttämättä ole riittävästi tarjontaa, eli siihen tarvittaisiin sitä koulutusohjelman kehittämistä. Uskon sinänsä, että tämä on varmaan oppilaitoksissakin tunnistettu. Tässä näihin dioihin ei ehtinyt, mutta taisi olla Heikki Sorasahin dioissa linkki. Viikko sitten ilmestyi Repaired-hankkeen loppuraportti, valtioneuvoston raportti, tavaroiden korjauspalveluiden laajentamisen potentiaali, hyödyt ja ohjauskeinot, ja siinä oli 5 suositusta. Tämä koulutusjärjestelmä, korjausyritysten verkoston luominen, korjaussetelin käyttöönotto, vahvempi viestintä ja TKI-rahoitustuki palvelukonseptien kehittämiseen. Et ei kuulostanut yhtään hullumalta, että varmasti tutkimisen arvoisia suosituksia. No niin, sitten jakamispalvelut, yhteisomistaminen, niin siinä ehkä kysymys, mihin meillä ei ole vastausta, että missä määrin siinä oikeastaan tarvitaan julkista toimijaa ja missä roolissa. Että tietysti siinä niin kuin kuluttajapalveluita ja kaupallisia toimijoita on olemassa aika laillakin, mutta missä voisi sitten olla tilaa vielä siinä kehittää. Et tietysti ainakin kuntien, se miten kunnat näitä palveluja hyödyntää ja minkälaisilla toimintamalla, niin voi olla sellainen, missä voidaan jakaa hyviä käytäntöjä ja sitoutumista siihen. Kierrätyksen ja lajittelun, niin siellä on kun nähty monesta näkökulmasta, voisi sanoa ehkä etunenässä viestintätarvetta, että siellä on se, että kuluttajat ymmärtävät laitteiden kierrättämisen ja uudelleenkäytön hyödyt, ja sitten toisaalta niin ilmeisesti väärin lajittelua tapahtuu aika paljon, ja sitten taas sitten aiheutuu turvallisuusriskejä, kun akkuja on väärissä paikoissa ja niin edelleen, mutta varmaankin on niin, että tässä suhteessa se viestintävastuu tai painotus on siellä alan toimijoilla ennen kaikkea, mutta jos on jotakin viestintäyhteistyötarpeita, niin mielellään niitä tutkitaan ja pyritään vastaamaan. Se on selvää, että uudelleenkäyttöä on lisättävä ja elinkaaria pidennettävä näiden jo tähän esitystenkin pohjalta. Ja
siinä meille läheinen näkökulma, kun olemme kuntayhteisö, on se, miten sitä tehdään julkisten hankintojen kautta ja julkisissa organisaatioissa. Ja sitten tämä kuluttajarajapinta, uudelleenkäyttö ja viestintäyhteistyö, niin sitä tekee tosi monet toimijat, ja niin kuin Heikkikin tuossa alussa sanoi, niin Kaupan liitto on siinä vahva, ja sitten tietysti tuottajavastuuyhteisöt ja näin edelleen. Me olemme mielellämme siinä apuna ja alustana, jos sitä viestintäyhteistyötä nähdään hyväksi kehittää. Sitten heitetään seuraava. En mene tähän, totean vaan sen, että siellä Green Deal-kokonaisuudessa on aika paljon nyt sitten tähän linkittyviä juttuja, toimenpidekokonaisuuksia. Tässä on poimittu niistä muutamia. Siellä on kiertotalouden mukainen teollisuus ja sitten kestävä kulutus ja liiketoimintakokonaisuudet, josta löytyy aika paljon myöskin tähän uudelleenkäyttöön, raaka-ainekierrätykseen ja hyödyntämiseen liittyviä teemoja eri toimijoille, niin julkisille kuin yksityisillekin, että kannattaa tutustua niihin, ja jos kiinnostaa yhteistyö meidän kanssa, niin ottaa myöskin yhteyttä. Vieläkös meillä oli yksi dia? Hyvä. Tänään antaa Maalinille mikrofonin, hän kertoo meidän tulevaisuuden yhteisistä jutusta. Joo, tämä meidän eka selvitys niin oli ehkä aika pieni, mutta antoi kuitenkin osvittaa siitä, että tätä olisi hyvä lähteä vähän tarkemmin tutkimaan, ja tosiaan tätä uudelleenkäyttöä on ehkä se meidän päätavoite tässä tutkimusprojektissa, johon ollaan hakemassa rahoitusta. Joo, tämä liittyy IT-pientalaitteiden kiertotalouteen, ja tosiaan Uudenmaan liitto on mukana tässä tukemassa tiedotuksessa ja sitten verkostoinnissa. Ja joo, tässä tutkitaan sitten materiaalivirtoja ja miten nämä eri kiertotalousärrät, niin miten ne sitten vaikuttaa päästöihin ja kustannuksiin. Joo, ja toivotaan nyt, että saadaan rahoitus, niin kuulette sitten tästäkin projektista enemmän. Hei, kiitos. Kiitos. Kiitoksia paljon, Simo ja Maalin. Onko tullut kysymyksiä linjoille? Kuluttajalinjalla jatketaan, eli jotkut kuluttajat on sitä mieltä, että nämä vanhat laitteet, niihin liittyy näitä tietoturvapelkoja, että jos mä annan vaikka mun kännykän kierrätettäväksi, niin siellä on aika paljon mun kuvia ja kaikkea muuta, mitä en välttämättä halua, että ihmiset näkee, mikä teidän mielestä olisi se viesti, mikä kuluttajille pitäisi tietoturvan osalta saada, että tätä luottamusta saataisiin lisättyä näihin tähän, että kuluttajat tarjoaa niitä laitteitaan enemmän tuonne kierrätettäväksi kiertotalouden piiriin. Kiitos. Minä sanoisin, että tässä on tärkeää, että toimittaa sen laitteen oikeaan keräyspisteeseen, että voidaan olla varmoja siitä, että siinä tehdään tämä tietoturva, poistetaan kaikki tai kirjataan päälle tai miten nyt tehdään. Ja mä oon ymmärtänyt, että siitä ollaan eri mieltä, että kuin turvallinen tämä nyt oikeasti on, mutta asiantuntijat sanoo, että kyllä toimii täydellisesti, että siihen saa luottaa. Ja ehkä täydennyksen, että olisi tosi hienoa, että jos se tietoturvallinen palvelu olisi helposti käytettävissä ja vielä niin, että vaikkapa laitetta vaihtaessa, niin sitten samalla hoidettaisiin se tietoturva kuntoon ja sitten se laite jäisi sinne uudelleen käyttöön tai sitten kierrätykseen sinne palvelutarjoajalle. Siihen on kyllä palveluja tarjolla, mutta varmasti niitä ei tunneta vielä riittävästi.